Eli tää on toi mun hevonen, arabialainen ori. Sen nimi on Lassi. Ja se on tämänlainen ihan vaan tällainen ratsastushevonen. Tää on Jami. Tän rotun mä en muista, sama rotunen kuin Sushi. Ja tää on ori eikä ruuna. Tää on Rölli. Oikealta nimeltään Likarölli. Se on ravannut jo ihan parivuotiaasta asti. Rotua en muista. Tai siis rotu on Suomen hevonen. Tää on Tinkeri. Nimi Imppu. Tää on tälläkin on yksi varsa. Tää on kouluratsastushevonen, yleensä kyllä tuntikäytössä, ruuna, nimeltään Polle. Tää on Elmeri. Oikealta rotua en muista, mutta mä leikin, että tää on Andalusian hevonen. Tää on kiltti, vanha ruuna. Ja tällä voi ratsastaa sekä pienet että isot. Tää on Ylväs, rotu. Se oli kans äsken ihan mun mielessäni. Sama rotunen kuin Rimma, eli tämä. No joo, mä en muista sitä, mutta laitan sitten vaikka kommentteihin sen nimen. Tää on Blackie, itse maalattu. Se oli ensin transu, joten älä ihmettele. Okei, mun kaveri keksi transu. Tää on Jorma. Kauheen pullukka poni, jota ratsastaa yleensä aikuiset. Se rakastaa pukittelua. Tää on Niko. Tää on oudonvärinen mustangi. Se on estehevonen, rakastaa pukittelua ja on ori. Sillä on yksi varsa, jonka äiti on Peppi. Tää on Santtu. Tää on se tuntihevonen, jolla esim. Pikkuiset ratsastaa. Tää on Sakke. Sakke on näyttelyhevonen. Saken rotua en tiedä, mutta veikkaan, että se olisi yksisarvinen. Sitten tulee Jarmo, joka on Jorman isä.